Häkkönen, ole hyvä, Kikka. Kiitos. Hallitus. Miten se menikään se huuto, että ylihuomenna hallitus on entinen. Tähän pyritään. Okei, mä luen toivottavasti kaikille jo kädessä tämä sama teksti, jonka mä nyt luen, joka on siis Joukkovoiman rauhan ja ympäristön blogin kannanotto. Eli meidän iso banderolli, joka meni sen soundiauton kyljessä tänään, sanoi sotavarustelusta rauhan rakentamiseen. Leikkausten keskellä Suomi suunnittelee kaikkien aikojen suurinta yksittäistä asekauppaansa. Hornet-hävittäjien korvaajien hankkimista, jonka lisäksi valmisteilla on laivaston alushankinta. Näiden hankintojen kokonaiskustannukset nousisivat toteutuessaan jopa kymmeniin miljardeihin euroihin. Samaan aikaan, kun hallituksen leikkaukset ovat tehneet yhteiskunnan köyhimpien elämästä selviytymiskamppailua, armeijan budjettia aiotaan kasvattaa jälleen ensi vuonna. Hallitus ei näe ongelmana aseiden myymistä Jemenissä sotiviin Arabiemiraatteihin ja Saudi-Arabiaan tai aseiden ostamista Israelin miehityshallinnolta. Sipilän hallitus on vaikeuttanut rauhan lujittumista leikkaamalla kehitysyhteistyöstä sekä rauhan ja ihmisoikeustyöstä. Eli rauhan jatkossa on suunniteltu, että rauhan järjestöt ja toimijat eivät saa lainkaan enää mitään toimintarahaa. Samaan aikaan hallitus on kiristänyt äärimmilleen turvapaikan saamisen mahdollisuudet sotia pakenevilta ihmisiltä ja lähettää heitä takaisin konfliktialueille. Itämeren jännitteiden lisääntymisestä huolimatta Suomi osallistuu syyskuussa NATO-maiden kanssa Ruotsin järjestämään maan suurimpaan sotaharjoitukseen sitten kylmän sodan. Samaan aikaan Venäjä stimuloi sotaa Itämerellä voimalla, jonka uskotaan kasvavan suurimmilleen kylmän sodan jälkeen. Sotaan varustautumisen sijaan resurssit on suunnattava rauhan lujittamiseen, luottamuksen ja kansainvälisen yhteistyön lisäämiseen sekä ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen. Suomen tulisi asemoida itsensä tärkeään rooliin liittoutumattomana ja ihmisoikeuksia kunnioittavana rauhan välittäjänä. Suomen on osaltaan kannettava vastuunsa pakolaisuudesta ja panostettava nykyistä enemmän konfliktien ehkäisemiseen, humanitaariseen avustustyöhön sekä kehitysyhteistyöhön ja lopetettava asekauppa sotaa käyvien maiden kanssa. Sodat ja asevarustelu aiheuttavat valtavia hiilidioksidipäästöjä ja tuhoa ympäristölle. Maailman sotilaalliseen varustautumiseen vuosittain käytetyillä varoilla voisi toisin suunnattuna pysäyttää ympäristötuhon ja saavuttaa kestävän kehityksen tavoitteet. Sipilän hallitus on leikannut luonnonsuojelun rahoitusta Suomessa ja YK:ssa sekä romuttanut soiden suojelua. Biotalous huuman ja ilmaston suojelun nimissä on haluttu kasvattaa hakkuita luonnon monimuotoisuuden kustannuksella. Samaan aikaan hallitus on jatkanut ympäristölle haitallisia fossiilisten polttoaineiden ja turvetuotannon tukia sekä käyttänyt poliittista voimaa Fennovoiman ja Talvivaaran kaltaisten megahankkeiden edistämiseen. Emme voi odottaa luonnonvarojen ylikulutukseen perustuvan talouskasvupakon lisäävän vapauttamme järjestää elämämme haluamallamme tavalla tai tarjoavan ratkaisuja ilmastonmuutoksen kaltaisiin ongelmiin. Ekologisen ja taloudellisen kriisin syventyessä erot etuoikeuksista nauttivien ja niistä osattomaksi jäävien välillä käyvät yhä selvemmäksi
paitsi globaalisti, myös Suomen kaltaisten vauraiden maiden sisällä. Selviytymisen nimissä hallitus painostaa meitä hyväksymään kapitalistisen hyväksikäytön ulottamisen yhä laajemmalle ympäristöön ja yhteiskuntaan. Jatkuva eriarvoistamispolitiikka lisää turvattomuutta ruohonjuuritasolla ja vie siten pohjaa rauhalta. Ja lopuksi mä haluan kertoa tämän kesän parista paikasta terveisiä. Terveisiä Hampurin G20 vastaisen rauhanblogista, jossa oli 79 000 ihmistä. Pyritään siihen täällä seuraavalla kerralla. Ja samassa yhteydessä aseista kieltäytyjä liiton matkalla olimme Coolportissa Fastlanein ydinasetukikohdan, jossa on nämä Britannian submarines, mitä ne on? Sukellusveneet. Ja suomalaiset ja britit yhdessä pysäytimme tien, blokkasimme tien sinne varikolle, mistä kulkee ne ydinkärjet niihin sukellusveneisiin. Ja kolmas asia vielä, mihin tekin voitte osallistua, on, eli 13, muistaakseni nyt 13-18.9. on todellakin tämä Stoppa Aurora, suurin Naton harjoitus, johon Suomikin osallistuu tämän helvetin isäntämaan sopimuksen perusteella. Mennään sinne, menkää sinne Göteborgiin. Siellä on se toimintapäivä on 18. päivä, mutta siellä täytyy osallistua myös johonkin valmistavaan toimintaan. Et nyt riittää tämä militarismi, tämä militarisointi, tämä väkivallan ja tällaisen hemmetin perustuslaillisuuden ja kuriin perustuvan politiikan, jossa ei ole demokratian kanssa mitään helvetin tekemistä. Nyt riittää. Kiitos.